Moikkuli taas. Tällä kertaa käsittelen vähän alkoholismiin liittyvää aihetta nimeltään läheiset. Ja se, että miten alkoholismi vaikuttaa läheisiin ja se kaikki muu siinä ympärillä. Useinhan niin kuin mielikuva alkoholistista on se, että se on semmoinen ördäävä kaveri, joka nimenomaan juo aina kiukkuviinaa, rettelöitsijä ja semmoinen, joka harjoittaa fyysistä väkivaltaa tai jotain muuta vastaavaa ja on semmoinen niin kuin riehuja tavalla tai toisella ja sehän ei pidä niin kuin alkuunsa paikkaansa, vaikka äärettömän suuri osa varmasti on sitäkin, mutta mä kuulun itse niihin alkoholisteihin, joilla se alkoholismi on näkynyt nimenomaan toisinpäin, ainakin omien muistikuvieni mukaan, josta niistäkin osa on tietenkin pätkinyt pois, mutta että en muista, että olisin koskaan ollut semmoinen varsinainen rettelöitsijä tai tehnyt fyysisesti pahoja asioita, mutta se, mikä kannattaa muistaa kaikkien alkoholistien, että vaikka et olisikaan semmoinen fyysinen riehuja, niin, ja vaikka et niin kuin henkisestikään käyttäytyisi sillä tavoin, että haukkuisit kaikkea kännessä ja niin edespäin, tai niin sanotusti paha suustas, niin silti se, että kun se ihmisen käyttäytyminen muuttuu silloin, kun se menee hiprakkaan ja silloin, kun se hiprakka nousee sieltä vähän korkeammalle, eli varsinaiseen känniin ja niin edespäin, ja kaikki nuo krapulat ja kaikki tämmöiset, niin se määrä, kuinka paljon se maalaa tavallaan semmoisen alkoholisti, vaikka pariskunnan arkea, niin se on ihan jumalaton. Ja sehän tarkoittaa silloin sitä, että sä et ole todellakaan se ihminen, johon vaikkapa se sun puoliso on joskus aikoinaan rakastunut, tai se, jonka kanssa hän on kokenut olevansa valmis olemaan pidemmän aikaa yhdessä tai koko elämän yhdessä tai mitä ikinä, vaan sä oot enemmän ja enemmän se joku muu, koska sun käyttäytyminen muuttuu silloin kännissä. Ja sillä käyttäytymisen muuttumisella, mä en tiedä tarvitsen myös selostaa sitä, mutta tarkoitan tätä, että kun puhe alkaa sammaltamaan ja alkaa jutut menemään vähän lapsellisiksi tai muuten semmoisiksi typeriksi kännijutuiksi ja jotenkin se sellainen, niin kuin, että se voi kerran olla hauskaa tai pari kertaa tai muutamankin kerran hihitellä kännissä, kun toinen on selvinpäin, mutta sitten kun siitä alkaa tulee semmoinen niin kuin patterni tai semmoinen toistuva kaava ja sitten jos se toistuva kaava vielä niin kuin kopipastetetaan pitkin viikkoja ja pitkin vuotta, niin se jossain vaiheessa tulee todennäköisesti sille toiselle osapuolelle eteen se, että se joko sanoo sulle, että se ei jaksa enää tätä sun kännäilyä, tai sitten se vaan lähtee mahdollisimman vähin sanoen ja sitten se suhde on siinä. Mä jotenkin niin kuin kannustaisin, jos olet itse alkoholisti tai oot ollut tai tiedostat sen vaaran, että voit taas ratketa ja muuta vastaavaa, niin pitämään tämän mielessä, että ihan jo sillä, että sä korkkaat vaikka sen yhdenkin juoman siellä semmoisen ihmisen seurassa, joka on tietoinen sun alkoholiongelmasta, niin se ihan yhdenkin korkkaaminen, niin se ei voi katsoa millään lailla sitä niin kuin hyvällä sitä, että sä korkkaat sen yhden, vaikka se jäisikin siihen yhteen, se triggeröi siinä todennäköisimmin jonkunnäköisiä negatiivisia ajatuksia, muistoja, kaikkia näitä. Ja se on vaan niin kuin, se on iso ongelma ja siitä pitäisi pystyä jossain vaiheessa sit puhumaan kyllä. Mieluusti jonkun ammattilaisen kanssa ja niin edespäin ja niin kuin muistaa se siinä prosessissa, että jos olet valmis ottamaan tavallaan sitä viinapirua,
sarvista kiinni, niin muistaa se, että myös tommoset, mitä itse voi ajatella, että ne on paljon vähäisempiä asioita tai pieniä juttuja ja niin edespäin, mutta se niin kuin, mä voin kuvitella jo sen pelkästään sen tunnelman, minkä se tuo, että jos alkoholisti tai alkoholiongelmainen, niin korkkaa sen yhden juoman siellä semmoisessa seurassa, missä tiedetään, että se yksikin voi olla niin kuin, tai että siitä yhdestä se yleensä aina on lähtenyt se 24 seuraavankin juominen ja niin edespäin, niin se on varmasti painostavaa, tai se voi olla painostavaa, se voi olla hyvin ahdistavaa, se voi olla uhkaavaa, se voi olla hyvin surullista, se voi olla piinaavaa, se voi olla niin kuin oikeasti kärsimystä sille toiselle. Se, että jos sä korkkaat siinä seurassa ja jotenkin älä unohda sun matkalla mahdollisesti raittiuteen. Niin. Ja jos et itse ole alkoholisti, niin tämäkin on ehkä yksi asia, jos et ole itse jo ymmärtänyt sitä, että näinkin voi olla, että tämä on yksi niistä asioista, mitkä sulle sitä ahdistusta tuo kaikkeen siihen alkoholismiin liittyen, mikä sun kumppanilla tai asuinkaverilla on, niin sitä voi niin kuin mielensä syövereissä tutkia. Että olisiko tässä joku semmoinen kans, joka triggeröi aina uudestaan ja uudestaan niitä ahdistavia oloja ja muita. Ja jos esimerkiksi yhdessä päädytte jonnekin apuun, niin sielläkin, että jos ei se toinen muista mainita siitä asiasta, että se juominen jo kotona niin kun on niin isoja tunteita aiheuttava tekijä, niin puhukaa ja puhu, jos hän ei pysty puhumaan. Tämmöinen tuli vaan mulle mieleen tässä joskus viime päivinä, kun kuuntelin jotain, joku toinen podcasti se oli ja siellä puhuttiin alkoholismista ja just siitä, että minkälaista se on kotona ja minkälaiset kotiolot on ja näin edespäin. Ja tämä ei todellakaan myöskään mikään semmoinen kannustin, että jatka vaan alkoholismia ja mene vaan juomaan muualle. Ei se niinkään toimi. Että jos sä juot muualla, niin sitten siihen kuitenkin liittyy se, että sä tuut sit himaa tuubassa tai jos et tuubassa, niin ainakin maistissa ja sitten siihen liittyy mahdollisesti ne krapulat, nekin on, niin kuin, ne ei ole pelkästään sulle se semmoinen fyysinen paha juttu, vaan että se niin kuin alkoholistin kanssa asuessa en usko, että se toisen krapulan seuraaminen sivusta on mitenkään hauskaa ja kun sä viet sille sitä jotain ämpäriä tai jotain sinne, niin ei voi olla kovin mieltä ylentävää. Niin tämmöinen asia kannattaa muistaa. Ja samaa syssyyn sitten tietenkin nämä peruslätinät, eli se, että sitten taas alkoholistihan ei sinne apuun hakeudu ennen kuin se on oikeasti itse tehnyt oman pään sisällä sen päätöksen, että okei, nyt yritetään oikeasti, eikä silleen, että leikisti ja vaan sen vuoksi, että muut käskee ja pyytää. Siinä voi olla sitä muiden pyyntöä niin kuin edesauttavana asiana, mutta se lopullinen päätös siitä pitää kyllä tulla ihan itseltä ja omasta päästä. Ja kun sen saa tehtyä, sen jälkeen ei voi sanoa, että se on helppoa ottaa välttämättä se apu vastaan, mutta siitä voi tulla vähemmän kamalaa siitä avun vastaanottamisesta tai vähemmän ahdistavaa.
Ja believe me, myös alkoholisti itse voi olla hyvinkin ahdistunut omasta juomisestaan. Mutta tavallaan kokonaisuudet huomioon ottaen, niin enemmän sitä damagea tapahtuu sitten kuitenkin sinne läheisille yleensä. Mä en ole itse ollut alkoholistin läheisenä oikeastaan koskaan mun elämässä. Olen vaan ollut se itse alkoholisti. Mutta olen myös jutellut sitten ihmisten kanssa, joilla on se alkoholisti vaikka siinä parisuhteessa toisena osapuolena tai muuta vastaavaa, koska ihmiset tietää mun alkoholismista, niin osa on sitten uskaltautunut tulla tavallaan laajemmin juttelemaan aiheesta sitten omiin kokemuksiinsa niin kuin läheisenä viitaten. Ja sen lisäksi niitä on tuskallista kuunnella, niin sitten taas toisaalta sieltä löytää aika paljon semmoisia just niin kuin toistuvia kaavoja ja samoja merkkejä, mitä sitten jälkikäteen on ymmärtänyt, että itselläkin on ollut ja mitä varmasti omat läheiset on aikoinaan huomannut. Niin Mutta tässäkin kohtaa voin sanoa, että jos siellä nyt tätä kuuntelee joku, jolla on alkoholisti läheisenä ja haluaa puhua aiheesta, niin muuhunkin saa ottaa yhteyttä. Ihan mieluusti voin olla kuulevana korvana tai olkapäänä minä ikinä, koska ne ei ole helppoja aiheita ja niistä ei välttämättä ihan kelle tahansa toisaalta halua puhua. Varsinkaan, jos ei ole kokemusta jommalta kummalta puolelta. Ja viimeiseksi vielä tähän myös vinkkinä se, että myös alkoholistin läheisille on olemassa omia tukipalveluita ja mä voin niitä vaikka laittaa linkkeinä tuohon podcastin jakson kuvaukseen, niin sieltä pääsee sitten tsekkailemaan. Laitan sinne myös nuo muut alkoholismiin liittyvät tukipalvelut, joita tällä hetkellä tuolta internetistä Google suosittelee. Niin niihinkin kannattaa aina tutustua. Ja muistaa aina, että nämä on isoja asioita ja semmoisia, jotka todennäköisesti ei ratkea sormia napsauttamalla, mutta baby stepseilläkin voi mennä eteenpäin ja joskus niitä onnistumisiakin tulee sitten. Se on täysin mahdollista. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin ei muuta kuin hyvät päivän jatkot. Moro.